No niin, tervetuloa tänne Tyttö innostu tekniikasta -studioon ja meillä on Eveliina täällä paikalla. Olet oikein lämpimästi tervetullut ja nyt ollaan, eletään vähän tämmöisiä erikoisia aikoja ja sen takia tehdään näitä etänä näitä haastatteluja. Kertoisitko Eveliina ihan sun koko nimen ja mikä sun titteli on, mikä lukee käyntikortissa Eveliinan kohdalla? Joo, eli olen tosiaan Eveliina Seppälä ja tittelinä lukee asiantuntija ja aina välillä itsekin mietin, että usein monella ihmisellä on tämä asiantuntijatitteli, että mitä se sitten oikeastaan tarkoittaa, niin mä toimin asiantuntijana Fingrid Oyj:ssä ja strategisen verkkosuunnittelun yksikössä, niin se ehkä pikkasen enemmän avaa, että minkä alan asiantuntija olen. Kuulostaa tosi kiinnostavalta ja nyt avataan vähän vielä enemmän tätä salaisuuksien laatikkoa, eli mikä on Fingrid? Joo, eli Fingrid tosiaan on Suomen kantaverkkoyhtiö, eli Fingrid ylläpitää, kehittää, rakentaa Suomen suurjännitteistä sähkönsiirtoverkkoa. Eli voisi ikään kuin ajatella, että se on tämmöinen, joskus puhutaan sähkönsiirron selkärangasta tai tällaisesta niin kuin moottoritiestä, eli puhutaan tämmöisestä niin kuin korkeajännitteisestä sähkönsiirrosta. Ja mä itse yritän selittää tätä usein, kun vaikka ystävät kysyy, että miten tämä nyt sitten vaikka eroaa niin kuin, sähkön jakeluyhtiöistä, niin voi ajatella sillä tavalla, että on niin kuin, suuria tuottajia ja suuria kuluttajia, niin ne liittyy meidän tähän niin kuin, suurjännitteiseen kantaverkkoon. Ja sitten myös nämä jakeluverkkohaltijat, jotka sitten ikään kuin jakelee sen sähkön niin kuin meille kuluttajille, esimerkiksi minullakin täällä palaa lamppu, niin nämä jakeluverkkoyhtiöt on sitten niin kuin meidän asiakkaita, jotka he liittyvät sitten kantaverkkoon. Eli tämä on tämä niin kuin Suomen sähkön siirtoverkko ja eli siellä siis korkealla jännitteellä. Eli siis käytännössä teitä saadaan kiittää siitä, että meillä sähkö pelaa Suomessa. Onko näin? Ilman teitä ei sähkö kulkisi. Joo, ja kyllä haluaisin vielä tähän sen sanoa, että se myöskin, että aika usein puhutaan niinku sitä, ihan sitä niinku teknisestä verkosta, mutta sen päällä toimii myöskin sähkömarkkinat. Ja me tosiaan niinku ollaan, ikään kuin kehitetään sitä sähkömarkkinapaikkaa, että se meidän siirtoverkko mahdollistaa tämän sähkömarkkinan käynnin ja se liittää meidät naapurimaihin, joissa on myöskin omat kantaverkot ja ne taas liittyy seuraaviin naapurimaihin. Me ollaan kokonaan niinku, ollaan yhteydessä eurooppalaiseen sähkömarkkinaan, eli ollaan niinku osa tämmöistä isompaa kokonaisuutta. Ja yksi tämmöinen niinku todella iso, sanoisin, että mahdollisuus ja haaste tällä hetkellä on, että me ollaan myös niinku, meillä on nämä Suomen ilmastotavoitteet ja ylipäänsä meillä on tämä iso ilmastonmuutosongelma tällä hetkellä käsillä. Ja kun puhutaan paljon puhtaan energian tuotannosta, että miten me saadaan puhdistettua energian tuotantoa, niin tietyllä tavalla siinä niin kuin hyvin keskeisessä roolissa on se verkkoinfra, eli millä tavalla, jos tulee niin kuin tämmöistä uudenlaista tuotantoa, tuulivoimaa, ehkä tulevaisuudessa on myös niin kuin, voidaan ajatella, että tulee jotakin uusia teknologioita, niin ollaan niin kuin mahdollistavassa roolissa siinä, että millä tavalla pystytään liittämään tosiaan niin kuin tämä uusiutuva tuotantoverkkoon. Eli hyvin niin kuin keskeisessä roolissa tässä, kun ilmastonmuutosta vastaan taistellaan. Kuinka iso Fingrid on niin kuin yrityksenä? Muistaaksä, kuinka paljon ihmisiä teillä on töissä ja missä teidän pääkonttori on ja konttoreita? Nyt täytyy sanoa, että en ihan viimeistä päälukua tarkistanut, mutta puhutaan siellä jossakin 350 henkilön tuntumassa. Nyt sitten HR sieltä saattaa sanoa, että täytyy tarkistaa luku, mutta että ollaan semmoinen keskisuuri firma ja tosiaan meidän pääkonttori sijaitsee Käpylässä. Eli ihan siinä Judanradan varrella. Siinä voi katsella, siinä näkyy semmoinen Fingridin punainen logo, niin siellä majailemme. Onko sä kanssa siellä Käpylässä töissä silloin, kun ei ole kyllä, näitä etätyörajoitteita? Kyllä. Käpylässä suurin osa. Meillä on myös aluetoimipaikkoja ja siellä on sitten jonkin verran myöskin henkilöstöä töissä, mutta suurin osa henkilöstöstä ollaan sitten siinä Käpylän toimistolla.
Mikä Eveliina sun työtehtävä on Fingridillä? Mitä sä konkreettisesti teet? Tosiaan tuossa sanoinkin jo tuon strateginen verkkosuunnittelu, eli olen strategisen verkkosuunnittelun tiimissä. Ja mitä se sitten käytännössä oikein tarkoittaa, niin me katsotaan pitkälle tulevaisuuteen, koska tosiaan se verkon rakentaminen on hyvin semmoista pitkäjänteistä työtä, ja täytyy tietyllä tavalla nähdä niin kuin pidemmälle, että miltä sen verkon tulisi näyttää tulevaisuudessa. Ja meillä niin kuin aika haarukkana meidän yksikössä niin on ehkä siitä 10 vuodesta eteenpäin, 15-20 vuotta. Ja tosiaan ehkä yksi tämmöinen tapa konkretisoida sitä on, että me mietitään, että miltä se maailma näyttää, miltä tuotanto- ja kulutusrakenne, sähkön tuotanto- ja kulutusrakenne näyttää tulevaisuudessa. Ja tähän liittyy tosi paljon asioita, että sitä ei voi ehkä liikaa painottaa tätä ilmastonmuutosasiaa ja energia niin kuin politiikkaa, että tietyllä tavalla pyritään niin kuin näkemään, että minkälaisia asioita vaikuttaa silloin pidemmän ajan päästä. Ja tällä tavalla pyritään niin kuin näkemään, että mitä teknologioita pitää ottaa huomioon, minkälaiselle kulutukselle, sähkön kulutukselle, minkälaiselle sähkön tuotannolle sitä verkkoa tulee kehittää. Ja tätä varten me tehdään paljon muun muassa skenaariotyötä, että meillä on nyt esimerkiksi hyvin paljon tätä vuotta värittänyt meidän tiimiä tämmöinen verkkovisiotyö. Se pitäisi tuossa ensi vuoden alussa tulla sitten julkikin. Mutta tosiaan ollaan niinku tehty tämmöistä, että katsotaan miltä Suomi voisi näyttää eri skenaarioissa vuonna 2035 ja 2045. Ja katsotaan sitten, että minkälaisilla erilaisilla verkkoratkaisuilla me pystytään handlaamaan ne mahdolliset skenaarioiden tuomat tilanteet. Eli esimerkiksi jos meillä oli vaikka tämmöinen, tai yksi meidän skenaarioista on tämmöinen ilmastoneutraali kasvu. Eli tietyllä tavalla jos ajatellaan, että Suomessa tämä ilmastoneutraalius toteutuu, ja se toteutuisi vielä sillä tavalla, että nykyinen niin kuin teollisuus sähköistyisi voimakkaasti, ja Suomeen tulisi niin kuin uudenlaisia investointeja, jotka on sähköintensiivisiä, niin mitä se tarkoittaa sähköverkolle, mitä se vaatii ja mitä se tarkoittaa tuotannolle, tuleeko siellä paljon tuulivoimaa, miten se siirretään. Ja tällaisia asioita me katsotaan, ja meillä on niin kuin erilaisia, tämä oli vain yksi esimerkki skenaariosta, mitä meillä on, mutta me niin kuin selvitetään tulevaisuutta. Kuule, täytyy sanoa, että tulevaisuuden tutkijan sydäntä oikein lämmittää kuulla sitä, että te teette tämmöistä työtä. Ja toisaalta se on aika loogista, kun teillähän on aika isoja investointeja, mitä joudutte sitten tekemään, että niitä tosiaan mietitään sitten. Täytyy miettiä tosi paljon etukäteen. Minkälainen sun taustakoulutus itsellä on? Et missä sä oot opiskellut ja mitä sä oot opiskellut? Ja mistä sä teit vaikka sun lopputyön? Eli mä olen valmistunut Tampereen teknillisestä yliopistosta, eli nykyisinhän tuo opinahjo on osa Tampereen yliopistoa, tätä uutta, mutta tosiaan kerkesin valmistua vielä silloin, kun nimi oli Tampereen teknillinen yliopisto, ja siellä tosiaan on opiskellut sähkötekniikkaa, ja lopputyön itse asiassa tein juurikin Fingridille, eli menin aikoinani kesäharjoitteluun, olin vielä opiskelija. Sieltä sitten aukesi myös niin kuin diplomityöpaikka, ja tein sitten diplomityöni Fingridille. Ja tosiaan mä käsittelin tämmöistä niukkuushinnoittelua, eli se oli ehkä tämmöinen niin kuin energiataloudellinen niin kuin, diplomityö, eli tutkittiin tällaista, että miten niin kuin, sähkön niukkuustilanteissa, että millä tavalla niin kuin sähkön hinta käyttäytyy, ja millä tavalla niin kuin sähkömarkkinaa tulisi kehittää, jotta se että hinnat olisi niin kuin paremmin ohjaavia, että tällaisia asioita tutkin. Et siinä aika paljon itse asiassa pääsi tutustumaan myös vaikkapa Yhdysvaltojen tohon sähkömarkkinarakenteeseen, joka on sitten kuitenkin aika erilainen kuin esimerkiksi Euroopassa, ja se oli kyllä hyvin hyvin mielenkiintoista aikaa. Kuulostaa tosi, tosi kiinnostavalta. Mites hei siellä, sä opiskelit teekkarina, niin minkälaista se oli se teekkarielämä ja teekkariopiskelu? Jäikö tosi hauskoja muistoja vai minkälaisia juttuja jäi niin kuin mieleen sieltä? Siis joo, kyllä.
tykkäsin tosi paljon siis niinku tekniikan opiskelusta ja opetus oli mun mielestä hyvää. Ja tietyllä tavalla ehkä myös aika paljon sai itse, niinku, että vaikka tietenkin nyt en tunne ihan tarkasti, että minkälainen tällä hetkellä koulutusohjelma, mutta et silloin kun itse opiskelin, niin et tosiaan oli tämä niinku sähkötekniikka oli se pääaine, mutta siinäkin on aika paljon sitä niinku variaatiota, että otatko sähkövoimatekniikkaa vai otatko tehoelektroniikkaa vai kenties lääketieteellistä tekniikkaa vai keskitytkö enemmän tämmöisiin niinku uusiin teknologioihin, ja sitten toki sivuaineen valintamahdollisuudet oli todella hyviä ja laajoja. Ja sitten myöskin se niinku, ehkä se teekkari niinku, yhteisö siinä, niin että se oli kyllä hyvin niinku, mukavaa aikaa, paljon hyviä kavereita on jäänyt sieltä, ja sitten tietyllä tavalla siellä Hervannassa oli semmoinen niin kuin Hervannan, ehkä joku voisi puhua tämmöisestä Hervannan hengestä, että siellä oli tämmöinen hyvä omanlainen kampus maailmansa. Mutta sitten tässä kohtaa on myös pakko, koska nyt on ollut hyvin paljon keskustelussa viime aikoina tämä niin kuin epätasa-arvoisia asioita tai epäyhdenvertaisia asioita, mitä on niin kuin keskusteltu tai on noussut näihin keskusteluihin, niin tietyllä tavalla itse huomaan myös tässä, nyt kun olen lukenut näitä keskusteluja, että tietyllä tavalla muistelee sitä, että olen niin kuin ehkä itsekin ollut hyväksymässä sellaisia rakenteita, mitä tietyllä tavalla ei ole välttämättä aikaisemmin huomannut. Haluan kyllä ehdottomasti niin kuin nostaa hattua sille keskustelulle, mikä tällä hetkellä on käynnissä. Niin kuin, ja toivon tosiaan, että teekkariyhteisössä otetaan tämä keskustelu niin kuin vakavasti. Ja mietitään sitä, että millä tavalla pystyisi niinku parantamaan tilanteita. Joo. Ja mä en niinku näe sitä silti, että voin itse sanoa, että mulla on ollut niinku todella, että tykkäsin opiskelusta, mutta se ei välttämättä ole ristiriita sen kanssa, että olen tykännyt opiskelusta ja olen tykännyt olla teekkari ja olen niinku nauttinut siitä, mutta samalla totta kai niin kuin varmasti kaikissa kulttuureissa on sellaisia asioita, mihin täytyy kiinnittää huomiota, mihin rakenteisiin pitää puuttua, ja tietyllä tavalla, että saadaan niin kuin tehtyä sitä asiasta niin kuin parempi. Että tämä on ehkä sellainen asia, että mihin täytyy tässä ajan hetkessä niin kuin ottaa myöskin kantaa. Kyllä, joo, tämä on mun mielestä on ihan tärkeä aihe, ja mä oonkin aina usein kysynyt niin kuin haastateltavilta sitä, että miten nyt, niin kun sä oot yritysmaailmassa ja työmaailmassa, niin miten esimerkiksi teillä Fingridillä on mietitty nämä tasa-arvoasiat? Että onko teillä joku ohjelma siellä, että mietitään näitä, että vastaavia juttuja ei pääsisi käymään, kun joskus teekkarielämässä on aikoinaan käynyt? Joo, eli tosiaan löytyy yhdenvertaisuus- ja tasa-arvosuunnitelma, ja ymmärtääkseni myös ihan tämä niin kuin lain vaativa asia, että jos on yli 30 henkeä yrityksessä, niin ymmärtääkseni tällainen ohjelma täytyy tehdä. Ja tosiaan meillä seurataan niin kuin palkkaeroja ja tietyllä tavalla on niin kuin kiinnitetään huomiota näihin asioihin. Ja tietyllä tavalla mä voin ehkä, se on musta niin kuin kaikkein tärkeintä niin kuin, ylipäänsä, että jos sä koet, että sua häiritsee jokin asia tai joku on huonosti, niin sä uskallat sanoa ja sä tiedät, kelle sä pystyt sanomaan siitä, ja sä tiedät, että tämä asia otetaan vakavasti. Ja mun mielestä tämä on niin kuin yksi tärkeimpiä asioita, koska aina niin kuin maailmassa löytyy joitakin, jotka saattaa tehdä hölmösti, mutta tärkeintä on se, että miten se yhteisö, miten se ympärillä olevat ihmiset ja miten erityisesti ne, joilla on valtaa, miten ne suhtautuu siihen. Ja tietyllä tavalla, että jos sieltä niin kuin sieltä taholta, missä on niin kuin se valta, niin sieltä näytetään, että epäasiallinen kohtelu ei ole ok, ja tietyllä tavalla näihin asioihin kiinnittää niin kuin vakavasti huomiota, niin silloin se on mun mielestä kaikkein tärkeintä, että miten ikään kuin muut ihmiset ympärillä suhtautuvat, minkälainen kulttuuri luodaan, että kulttuurissa ei saisi olla tilaa minkäänlaiselle häirinnälle tai epäasialliselle kohtelulle tai epätasa-arvoisille rakenteille. Että mä itse olen kokenut niin kuin että juurikin koen sen, että jos ikinä olisi jokin ongelma, niin mä tiedän miten lähtee viemään sitä eteenpäin, ja mä tiedän, että siihen suhtauduttaisiin vakavasti ja se otettaisiin hyvin, että se prosessi käytäisiin kunnolla läpi. Ehkä tämä just, että yrityksissä pitää olla prosessit kunnossa tällaisia asioita varten. Että se on niin kuin tärkeää. Tosi hyvä kuulla. Sä oot ollut, kauan sä oot nyt ollut muuten Fingridillä töissä? Nyt ensi keväänä tulee 5 vuotta täyteen.
Hei, nyt sä saat kehua Fingridiä, että minkä takia se on ihan maailman loistavin työpaikka. Sä oot nyt ollut 5 vuotta, niin todennäköisesti se on aika hyvä paikka olla töissä. Joo. Anna palaa. Mä tykkään mun firmastani tosi. Tai huomaat varmaan, että niin kun mä puhun aika usein, että me. Ja kun sanoin tuossa, että minun firma, enhän minä sitä omista. mä koen tosi vahvasti, niin kun, että siellä on sellainen mehenki ja että tehdään yhdessä niin kun töitä ja tehdään töitä niin kun ikään kuin paremman huomisen puolesta. Mä koen, että meillä niin kun tehdään tosi niin kun hyvällä drivella töitä ja tietyllä tavalla, että me suhtaudutaan tosi vakavasti siihen tehtävään, mikä meillä on. Et meillä on niin kun iso yhteiskunnallinen tehtävä. Että pidetään ne valot päällä valtakunnassa, joka on muuten yksi meidän sloganeista, ja sitten tämä ilmastonmuutos erityisesti isona haasteena, että miten me pystytään niinku mahdollistamaan tämä energiamurros. Ja sitten yksi ehkä niinku tärkeimpiä juttuja on se yrityskulttuuri, että meillä niinku läpi talon mä koen, että siellä niinku panostetaan, ja erityisesti niinku johdosta, tai se, että sen pitää tulla johdosta, ja mä koen, että se meillä niinku tulee todella, todella vahvasti sieltä, että et niinku työntekijää arvostetaan, ja se näkyy ihan niinku joka päivä, että se näkyy läpi talon, työkaveria arvostetaan, mulla on tosi ihania työkavereita sekä omassa tiimissä että niinku muissa tiimeissä, ja myös ehkä yksi semmoinen mun mielestä tärkeä asia on, että pystyy tekemään semmoista työtä, joka on linjassa omien arvojen kanssa. Et kokee sen, että kun sä meet sinne työpaikalle, että sä teet tänään jotain merkityksellistä, niin se on todella tärkeää. Ja mä koen, että Fingridissä niin tämä asia toimii. Ja et yrityskulttuuri siellä on todella hyvä. Kuulostaa ihan mahtavalta. Hei, tähän loppuun mä kysyn vielä sulta semmoisen kysymyksen, että jos nyt on joku tyttö, joka miettii sitä, että uskaltaiskohan lähteä lukemaan vaikka energiatekniikkaa tai muita teknisiä aloja, niin mitä sä sanoisit hänelle? Että ehdottomasti kannattaa. Mä ehkä lähestyn tätä silleen niin kuin yksilö- että yhteiskuntatasolla. Ja tämä yksilötaso on ehkä niin kuin jopa helpompi vastata, että ehdottomasti kannattaa kokeilla, koska mä itse olen ainakin kokenut, että tekniikka ja tiede, luonnontieteet yleensäkin on todella, että se on todella kivaa, on ihanaa ymmärtää, että miten joku asia toimii, on ihana keskittyä johonkin sellaiseen niin kuin kokonaisuuteen ja pyrkiä niin kuin loogisesti hahmottamaan sitä, että tekniikan opiskelu on ihan niin kuin vaan tosi kivaa. Ja sitten toki myös tämä, että sillä pystyy ratkaisemaan ongelmia. Et ongelmanratkaisustahan siinä on isosti myöskin kyse. Eli tietyllä tavalla, että jos haluat vaikuttaa isoihin ongelmiin, niin tekniikka on niin kuin yksi mahdollisuus ratkaista näitä ongelmia. Ja sitten mä mietin myös tätä niin kuin yhteiskunnan tasolta, että musta on tosi tärkeää, että se on mahdollisimman iso pooli, mistä meille tulee tekijöitä, tulevaisuuden tekijöitä. Ja tietyllä tavalla, että ei vaan niin kuin rajattaisi sitä, että ketkä hakeutuu tietyille aloille. Että se tulisi olla niin kuin mahdollisimman suuri sen niin kuin porukan, joka niin kuin saa vapaasti hakeutua. Että mikään tietyllä tavalla näkymätön rakenne ei ohjaa sitä, mihin ihmiset hakeutuu. Ja mä koen tosi tärkeänä sen, että niin kuin tyttöjä hakeutuu tekniikan alalle. Kiitos Eveliina tosi viisaista sanoista ja tulevaisuuden tutkijana ensinnäkin kiitän tästä koko haastattelusta ja toivotan sulle oikein hyvää tulevaisuutta. Kiitos. Hyvä. Kiitoksia oikein paljon.